Tervetuloa Isännän pöydässä -ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani on Petri Rantala. Tervetuloa, Petri. Kiitos paljon. Sinä olet sieltä Turusta, oletko kummalta puolella jokkeen? Niin, no aika läheltä Turkun Liedosta ihan varsinaisesti, joo. Mutta toispuolta. Toispuolta, joo. Selvä. Sinulla on, voisiko sanoa, tähän ohjelmaan hyvin monia, hyvin tärkeitä asioita, jotka halutaan sisällyttää tähän, mutta jokainen on syntynyt, mutta sinulle tämä syntyminen ei ollut itsestään selvää, että sinä tulit eloon ja olet tässä ohjelmassa. Käytkö sitä vähän läpi? Mm. Joo, tosiaan silloin vuonna 70, niin meinasin syntyä 3 kuukautta etuajassa. Ja synnyin kuitenkin aika lailla oikeassa aikaa sitten, mutta jo silloin olen saanut vanhemmat sanoneet, että satoja rukouksia jo kohtuun. Joo. Ja se on valtava siunaus ollut jo sieltä lähtien. Ja tosiaan syntymä oli myöskin vaikea. Siinä tuli se verenmyrkytys ja olin niin lähellä kuolemaa, että äidiltä tultiin kysymään, että annetaanko hätäkaste. Ja sitten tehtiin tämmöinen verensiirto ja siitä selvittiin, mutta kuitenkin sairaalasta kotiin päästyäkin olin niin heikossa kunnossa vauvana, että mä olin tukehtua sitten siihen äidin maitoon. Ja äiti ei uskaltanut edes syöttää mua, vaan isä sitten syötti, koska hän pelkäsi, että mä tukehdun siihen. Ja joutui väliin roikottaa nilkoista alaspäin, että tulee se maito pois sieltä. Mutta taivaan isä piti huolta, että tässä ollaan. Niin, eli toisin sanoen sinusta taisteltiin jo alkumetreillä. Niin, näin on. Joo, mutta Jumala näytti hyvyytensä ja olet tässä ohjelmassa ja sinun elämässäsi näkyy paljon Jumalan kädenjälkiä. Mutta mennään siitä eteenpäin. Äidilläkään ei ollut se terveys aina ihan kohdallaan ja joutui käymään monenlaisia asioita. Joo, kyllä. Tosiaan mä olin silloin 6-vuotiaana. Mä muistan niitä kohtauksia, kun äidille tuli, että niiden kohtausten hän ei pystynyt puhumaan ja kohtausten jälkeen hän pyysi vettä vaan. Ja se sitten kuvattiin ja todettiin, että on aivoissa kasvain. Siis edettiin vuotta 76, jolloin se on niin kuin vaikea. Aivoleikkaukset on aina vaarallisia, mutta varsinkin siihen aikaan vielä vaarallisempia. Sitten sovittiin tämä, että mennään sairaalaan ja leikataan se, koska se aivokasvain ei löytynyt. Sitten siinä, se oli maanantai-päivä tai maanantai-ilta, kun semmoinen eräs veli, semmoinen Mikko Vähälassilla, mikä oli just tullut uskoon, koki, että nyt pitää mennä äitin puolesta rukoilemaan sairaalaan. Ja hän tuli sairaalaan, siinä valtava pyhänkin voima tuli hänen päälle, hän täytti pyhällä hengellä ja sai kielellä puhumisen lahjan siinä sairaalan käytävillä ja mentiin sitten auton rukoilemaan. Muistan sen, 6-vuotiaana mentiin auton rukoilemaan. Ja tämä Mikko rukoili, että Jeesuksen nimessä niin se kasvain sulaa pois. Ja sitten vielä siinä oli uusi kuvaus aivoista ja kuvattiin ja torstai-videon leikkauspäivä, niin äiti lähetettiinkin vaan kotiin. Ei puhuttu mitään. Ja tietysti hädissä, että mitä nyt kun leikata pitää, mikä on tilanne. Ja isä joutui pitkän aikaa selvittämään, että mitä on tapahtunut, miksi ei leikattu, mitä sieltä löytyi. Ja pitkän aikaa sitten etittiin, niin niissä kuvauksissa ennen sitä leikkausta todettiinkin, että ei ole mitään. Täysin parantunut. Tämä ei ole siis sitä, mitä leikata, tyhjä kohta vaan. Mutta miksi lääkärit eivät kertoneet? Ei varmaan, koska lääketieteellisesti ei pystytty selittämään tätä, että mitä on tapahtunut. Tätä mä epäilinkin, koska silloin pitää ajatella, että olisikohan Jumala olemassa. Nimenomaan. Se on tämässä maailmassa, niin se ei ole ihan tavallista, että se hyväksytään. Kyllä, näin on. Et siinä on suuri, valtava Jumalan ihme. Siis todellinen, täydellinen ihme. Että aivan. Eli siinä oli jo 2 ihmettä. Sun 6 vuoden aikana ensinnäkin, että sä synnyit. Joo. Ja äiti paransi, tuli ihme parannus. Mm. Ja siinä tuli varmaan tämä ensimmäinen uskoontulo sulle. Tuliko niin, kuin 6-vuotiaana? Niin, siihen 6-vuotiaana en ehkä ihan niin vielä ymmärtänyt sitä, mutta kuitenkin kolmannen polven helluntalainen. Ja kodissa oli se esirukous ja oli kodissa, siis käytiin tilaisuuksissa, jolloin saanut sitä
sitä Raamattua ja rukousta ja opetusta paljon. Ja tosiaan niin kuin on todella niin kuin siunattu siinä, että mä oon kolmannen polven uskovainen. Että siellä on jo niin kuin mun isovanhemmat on jo siunannut ja rukoillut. Joo, aivan. Ja monet rukoukset on sukupolvien takaa kantanut. Että se on todella niin kuin valtava siunaus ja armo. Ja sitten tosiaan niin kuin 9-vuotiaana mä tein sitten sen uskon. Olin yhdessä telttakokouksessa Turussa. Niin en ollut vanhemmille mitään puhunut, mutta siinä, kun kysyttiin, että haluatko antaa joku elämänsä Jeesukselle, niin nostin käden ylös ja sinne eteen alttarille ja tein sen päätöksen, että mä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Sitten sulle tuli se vaihe, jolloin sä halusit, että se vielä syvenee. Joo, kyllä. Sitten just näin, että 15-vuotiaana murrosiässä, kun siinä oli, no murrosiässä käsitellään kaikenlaisia asioita ja vähän valitaan sitä suuntaa, mihin päin mennään. Joo. Mä siinä päätin, että mä haluan seurata Jeesusta ja hänen esimerkkiä, mennä kasteelle ja haluan olla uskossa. Ja... Aivan. No sitten sinulle tuli elämässä se vaihe, joka koitui myöskin uskon vahvistukseksi lopulta, kun sä menit Ruotsiin töihin ja ankarasti siellä hitsasit ja kaikkia tämmöisiä teet, niin siinä samassa Jumalan pyhä henki vei sinua eteenpäin. Joo, kyllä. Se oli tosiaan, niin kuin, mä olin 19-vuotias, kun lähdin Ruotsiin repputöihin ja tosiaan 80-100 tuntia viikossa tehtiin töitä ja mut irrotettiin, tai siis vapaaehtoisestihan mä lähdin sinne, mutta kuitenkin, että mulla oli siihen mennessä niin kuin koti, seurakunta, kaveripiiri, niin kaikista niin kuin revästi irti, täysin tuntemattomaan, täysin niin kuin sinänsä niin kuin ihan erilaiseen asiaan, erilaiseen juttuun. Ja siellä tosiaan kerran oli semmoinen tilanne, että mä olin todella väsynyt ja mä olin yksinäinen ja mulla oli paha olla. Mm. Niin mä siinä niin kuin hitsausmaskin sisällä niin rukoilin, että isä auta mua, että mulla on hirveä olla ja paha olla. Ja ei kauankaan kulunut, kun tuli valtava pyhän hengen läsnäolo, valtava hänen rakkaus ja semmoinen hyvä olo ja rauha tuli. Ja muista, mitä mä vaan en kehdannut maskia nostaa ylös, kun siellä vaan niin kuin luukun alta, kun itkin vaan kyynelet valu, koska... Isän rakkaus niin kosketti, aivan, että hän auttoi, hän kuuli mua niin kuin yhtä ihmistä joo. siellä. Joo, että kyllä sulla niin kuin näitä tällaisia vahvistuspisteitä oli siinä nuoruuden ja sitten aikuisuuden aikana monella tavalla. Kyllä, joo. Kyllä. Ja menitkö se sitten sen jälkeen naimisiin, kun tulit Ruotsista? Joo, itse asiassa niin kuin mä tulin Ruotsista sitten, niin sitten sen jälkeen meni armeijaan. Niin. Ja tosiaan niin kuin... Siellä Ruotsissa ollessa mä aloin seurustelemaan ja sitten kun armeija oli jäljellä 3 viikkoa, niin meni naimisiin. Okei, joo. Ja siitä se elämä oikeastaan, se alkoi sitten niin kuin, tavallaan tuli arki. Joo, arki. Arki alkoi rullaamaan ja siellä Ruotsissa ollessa se usko, niin kuin se luottamus taivaan isän syveni ja se usko ja luottamus, hän jotenkin se lapsenusko muuttui semmoiseksi luottamukseksi ja tuli niin kuin sitä suhdetta, se syveni. Mutta sitten tuli tämä arki ja tavallinen ja sitten muista, miten se niinku muuttui se uskonelma, se muuttui tylsäksi. Siis mä olin uskossa kyllä koko aika ja kävin seurakunnassa, olin seurakunnassa vastuussa, mutta se oli semmoista niinku erämaata, se oli niinku harmaata. Joo. Ja muista vuonna 1991 minun naimisi, 1996 vuonna, niin tuli semmoinen, että mä haluan niinku enemmän. Siinä tuli tavallaan semmoinen uudistumisen prosessi alkoi. Ja siinä prosessissa varmaan vieläkin on, mutta se alkoi niin, että ei uskoilla, ei se voi olla tämmöistä. Apostolin teos puhutaan ihan erilaisesta uskosta, siellä tapahtuu kaiken näköistä, että se on mielenkiintoista, että ei se ole tylsää. Joo, joo, aivan. Ja siinä niin kuin pyhänkin alkoi tekemään semmoista uudistamista ja eheytymistä. Ja... No sitten avioliitto oli lähtenyt käyntiin ja teille tuli se vaihe, että perheessä oli hyvä saada lapsi. No joo, siinä tosiaan. Oli sellainen aluksi ainakin negatiivinen yllätys. No joo, kyllä. Tosiaan mulle tuli vauvakuume. Et Hanna oli silloin töissä TYKSissä ja oli lasten teholla ja näki paikkakunnan kipeimmät lapset. Mutta mulle tuli se vauvakuume. Se oli varmaan 97 vuotta noin suurin piirtein. Niin mulle tuli vauvakuume ja sitten päätettiin, että että hankitaan lapsia. Joo. Mutta ei se käynytkään niin yksinkertaisesti. Et siinä tosiaan niin siinä oli semmoinen tilanne, että ei vaan tullut, niin kuin Hanna ei tullut raskaaksi. Sitten Hanna meni tutkimuksiin, meni sairaalaan, hänet tutkittiin.
ja todettiin, että fyysisesti molemmat munasarjat on kystasia ja lääkäri antoi ymmärtää, että on mahdoton tulla raskaaksi. Et tämmöisellä hormoni- tai keinohedelmyksessä voisi niinku yrittää, mut vaikea on tulla raskaaksi, et lähes mahdotonta. Joo, aivan. Mutta te ajattelitte, että on olemassa yksi, joka voi auttaa. Joo. Ja te lähdette rukoilemaan. Joo, kyllä. Mitä te rukoilitte? No alettiin rukoilemaan, että ensinnäkin että Hannan kehon puolesta, että Hanna paranee. Ja me rukoiltiin, että me isä halutaan 2 lasta ja ikäero niille 2 vuotta. Ja vielä sukupuolesta oli, että ei väli onko tyttöjä vai poikia, että isä tietää kummat on parempia niin kuin meille, meidän luonteelle ja meille, meidän perheelle sopii. Mutta 2 lasta ja 2 vuotta ikäeroa. Ja tätä rukoiltiin ja Hanna, muistelin, että Hanna niin kuin siunasi kehoa päivittäin, hän siunasi ja siunasi kehoaan ja niin kuin Raamatussakin Hanna meni sinne supisemaan ja sitten Joo. hän sanoi, että no tulet raskaaksi, niin samalla oli tämmöinenkin munkin vaimo Hanna. Ja tosiaan rukoiltiin ja kesti pitkän aikaa, noin 2 vuotta sitä rukousta ja sitä uskoa, mutta ihan todella suurta taivaan isä armoa ja rakkautta. Me saatiin 7 eri profetiaa, että me tulemme saamaan lapsia. Se oli vielä monikossa, me tulemme saamaan lapsia. Eli siinäkin valtavaa isän rakkautta ja armoa, että hän kuitenkin rohkasi niin kuin siinä, että vaikka aikaa menee, niin hän rohkasi siinä. Joo. Monta kertaa me ollaan hätäisiä ja luovutetaan, mutta te jaksoitte rukoilla ihan säännöllisesti. Ja mitä sitten tapahtui? Joo, tosiaan sitten syntyi Julia, meidän esikoinen, vuonna 2000. Ihmeellinen taivaan isän lahja. Siinäkin oli syntymä, oli todella vaikea. Kesti 26 tuntia ja oli todella vaikea. Niin kuin molemmat lapset on taivaan isän lahjoja. Mm. Ja tosiaan nyt molemmat lapset, eli meillä on 2 lasta. Mutta kun Julia syntyi, niin sen jälkeen Hanna sai 1-kuukautiset. Mm. Sen jälkeen ne lakkasi kokonaan. Ei ollenkaan. Okei, me oltiin saatu lupauksia 2 lapsesta. Me oltiin rukoiltu 2 lasta ja vaan jatkettiin sitä. Ja niin kävi, että Hanna tuli raskaaksi ilman kuukautisia. Ja se oli noin 2 vuotta. Kyllä, lasten ikäero on. Molemmat on syntynyt kesäkuussa 9. ja viimeinen päivä. Eli Joo. tämän verran on eroa siinä. Joo, eli siis Jumala kuulee ja sitten palkitsi teidän hartaan rukouksen. Joo, kyllä. Molemmat on todella niin kuin ihmeitä. Taivaan isän lahjoja meille ja todella niin kuin suuria ihmeitä, että hän on meille ne antanut. Joo. Me mennään sellaisen moduulin seuraavaksi, joka on ehkä aika vähän näissä isännänpöydässä ohjelmassakin käsitelty, on ylistystanssi. Ja sulla oli siinä aika monen prosessi koko siinä ajatuksessa, mikä se on, onko se sopivaa, onko se Jumalan tahdon mukaista ja niin poispäin. Tällaisia vaiheita siinä on. Mikä oli se ensimmäinen vaihe sulla? No se oli semmoinen, että me alettiin pitämään siis yhdessä Hanna ja sitten yksi semmoinen Regine Haimaan yhdessä semmoisia tilaisuuksia, missä vaan ei ole mitään ohjelmaa, vaan ylistetään ja rukoillaan. Ja katsotaan, mitä Pyhänkin tekee. Ja sinne alkoi kertymään ihmisiä ja naisia, jotka ylisti tanssien ja huiveilla ja niin poispäin. Ja mä ajattelin, niin kuin, että mä tiedän, mitä Raamattu sanoo ylistämisestä, että isä on kaiken ylistyksen arvoinen ja David ylisti. Ja mä tiedän, mulla on niin kuin järjellä se tieto, että se on ihan okei, että antaa niiden tehdä se, että ei ole mun juttu. Ja mulla oli tämmöinen tausta, että tosiaan mun 3. polven helluntalainen, mikä on suuri siunaus, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, mutta siihen aikaan myöskin mut on opetettu, että tanssiminen on syntiä. Koska se tanssi liitettiin tai niin kuin yhdistettiin siihen niin kuin maalliseen tanssiin, seksuaaliseen tanssiin, tämmöisiin, missä haetaan toista sukupuolta. Ja siitä, se tuli sitä kautta, mutta ei niin kuin ajateltu sitä, että se voisi olla jotain raamatullista, jotain niin kuin muutakin. Ja tähän mut oli niin kuin opetettu, kasvotettu sen ajan niin kuin, se oli silloin sitä päivää. Ja muistan hyvin 9. luokallakin, kun koko yläaste rinnakkaisluokkailija oli I-luokkaan asti, niin koko yläaste 9. luokalla pidettiin tanssitunnin liikuntatunnilla.
Mä pyysin vanhempia allekirjoittamaan paperin, että vakaumuksellista syistä en osallistu tanssitunteihin. Ja opettaja sitten, mä kävin Purudalle Juani juoksemassa, kun ne muut oli tanssilla ja mä olin sitten siinä erilainen nuori ja mä lähdin Purudalle, koska mä ajattelin, että mä en tule ikinä tanssimaan. Mä en tarvitse tuota taitoa mihinkään. Ja sitten tosiaan, kun me pidettiin näitä tilaisuuksia yhdessä, niin mun vaimo jossain vaiheessa kysyi, että eikö sä todella ymmärrä ylistystanssin merkitystä? Ja mä sanoin, että en ymmärrä, vaikka mä ymmärrän sen siis niin kuin Raamatun tiedon, päätiedon mukaan. Mä en ymmärrä sydämessä, niin mitä se tarkoittaa. Ja mä aloin rukoilemaan, mä aloin etsimään. Mä kyselin isältä, että kerro mulle, selitä mulle, mikä tämä merkitys on. Mikä tämä merkitys on. Ja sitten oli 2013 tosiaan semmoinen tapahtuma Pray for You Tampereella. Ja siellä oli voimakasta ylistystanssia ja voimakas pyhengen läsnäolo. Mä kuvasin kännykällä sitä. Siis pelkästään sen takia, jotta mä voisin palata siihen videoon, jotta mä voisin ymmärtää, mikä tämä juttu on, mikä tämän tarkoitus on. Siinä kun mä kuvasin sitä, siinä tuli valtavan pyhängen läsnäolo mulle ja isä kysyi multa pyhänkisen kautta, että enkö minä ole kaiken ylistyksen, kiitoksen, kunnia ja palvonen arvonen. Ja mun vastaus oli, että olet kaiken ylistyksen, kiitoksen, kunnia ja palvonen arvonen. Seuraavaksi pyhänkin sanoi, rakasta Herraa, sinun Jumalasi, kaikesta sielusta, kaikesta sydämestä ja kaikella voimalla. Ja mä ymmärsin siinä hetkessä, siinä tilanteessa, että mä haluan rakastaa Isä sua kaikella, mitä mulla on. Ja mä haluan osoittaa myös kaikella, mitä mulla on, niistä rakkautta sulle. Ja mä ymmärsin, että se mun keho, mun fysiikka on sitä, että mä haluan myös osoittaa sillä rakkautta hänelle. Mä haluan ylistää mun kehollani häntä. Se oli semmoinen, mikä meni mun sydämeen. Se oli se, joka muutti tän, että mä en tule ikinä tanssimaan. Minkä takia mä en tarvi sitä? Niin ihmeellisesti isä vaan nosti sen esille sieltä, mitä mä en voinut kuvitella, että sitä musta niin kuin löytyy. Ja hän tosiaan kutsui siihen. Ja me on pidetty muutaman miehen kanssa tämmöisen miehille tämmöisen kehollisuuden tai ylistystanssin päivää, jotta voi niin kuin sitä kokea, sitä vapautta, mitä se tuo. Ja se on ihmeellistä se ollut, että siinä kun pitää muistaa se, että se kohde on tärkein, ei se miltä näyttää. Toki arvostaan kaunista, siis taidollista tanssia, ylistämistä, ei ole siitä kysymys, mutta se on niin kuin tärkeää, että kohde on siellä taivaan isässä. Kohde on siellä, että mun sydän, että mä teen sen isä sinulle, mä ylistän sinua kaikesta sydämestä, mä tuon sulle kaiken palvonnan. Ei silloin merkitystä, miltä sä näytät, koska isä näkee sen, isä näkee sun sydämen. Voisiko ajatella näin, että sä ymmärsit, että se on sydän, joka ohjaa sitä. Ei tämä järjenpää, tämä järki. Ja sellainen kontrolloiva järki, jonka sielupielinen helposti pääsee iskemään sinne tällaisia vähän, että tuon sitten näitä tällaisia, mitä alussa sanoit, vähän seksuaalisia tämmöisiä, että kun ihminen ruumis on, mutta kun siinä sä sanoit, että kaikesta sydämestä ja kaikesta, että tuo kaikki, niin siinä on kaikki, mitä ihmisessä on, eikö niin? Henki, sielu, ruumis. Kyllä. Joo. Et se oli sulle varmasti aikamainen, miten sä, kun sitten aloit tanssimaan, ylistämään, niin tuliko siitä jonkinlaisia feedbackeja? Joo, ja kyllä siitä niin kuin kahta alaa ei oikeastaan, että semmoinen yksi hyvä ystävä Titta Hassille, joka on ylistyksen yksi tämmöinen yksi uraurtaja Suomessa, niin hän niin kuin todella paljon rohkasi mua siihen, tavallaan veti mua siihen, niin kuin siihen kutsuun, mitä taivaan isä on antanut, ja todella niin kuin rohkaisi moneen kertaan, ja se on ihmeellistä siinä, että siinä ylistystanssissa, kun mä annan isälle sen, niin mä missään muussa tilanteessa olen kokenut niin semmoista Jumalan pyhyyttä ja sitä niin kuin hänen voimaansa. Joo. Ja on tullut, niin kuin, että on koettu niin kuin isän läsnäolo siinä, mutta on toki niin kuin puhuttu seljen takanakin, että mitä toi touhu aukeaa. Niin. Joo, mutta parempi on pelätä Herraa kuin ihmistä. Amen. Joo. Tämä on ollut merkittävä. Sulla varmaan niin kuin tässä koko sun hengellisyydessä se on niin kuin antanut siihen paljon lisää. Kyllä, joo. Kyllä. Ja se tuo semmoista vapautta. No sitten mennään taas ihan toiseen ulottuvuuteen, ennen ristiriidassa mikään ole, mutta sana Israel on tullut sinulle tästä viimeisten vuosien aikana niin kuin aivan uuteen valoon. Kerrotko niistä?
taivaan Israelista. Israelista. Joo. Joo, siis tosiaan mä oon vuonna 99 käynyt semmoisella rukousaktiomatkalla Israeliin ja se oli merkityksellinen matka, mutta sitten vuonna 2017 niin mä tuli sydämeen, että mä haluan niin päästä sinne yhdelle semmoiselle ryhmämatkalle ja siellä sitten se olikin tämmöinen matka, käytiin niin Efraimia lävitse ja siellä tuli paljon uutta asiaa mulle ja en mä oikein siinä vielä niin ymmärtänyt, mikä tämä juttu oikein on ja en ihmeellisesti kokenut, mutta sen kesän aikana ihmeellisesti vaan mun sisälle tuli rakkaus Israelia ja Israelin maata ja sitä kansaa kohtaan, joka asuu siellä. Se vaan tuli niin sydämeen. Se vaan tuli. Mä en nostanut sitä mistään. Se vaan, niin kuin, mä uskon, että taivaan isä vaan se laski ja se rakkaus. Ja nyt on niin monta kertaa käynyt sen jälkeen ja vienyt sinne muutaman ryhmän matkanjohtajana, ollut siellä ja niin toisena matkanjohtajana. Ja se rakkaus on siellä sydämessä. Ja sitten mitä on niin kuin, tässä näin, niin kuin, mikä merkitys sillä on, että me siunaamme Israelia. Sehän sanotaan sanassakin. Että sillä on valtava merkitys. Valtava merkitys. Ihmisenä henkilökohtaisesti, niin kuin mitä oli puhetta, just niin kuin miten TV7kin siunaa Israelia. Ja sitten mikä merkitys sillä on, mitä valtio tekee. Että sillä on valtavan iso merkitys. Ja sitten vielä on nyt niin kuin näinä vuosina, muutamana vuosina noussut enemmän ja esimään esille se, että mä uskon, että suuri osa suomalaisista on sitä Efraimista kadonnutta. Ja isältähän ei ole ketään kadonnut. Hänellä on jokainen ja hän sanoi, että hän kutsuu jokaisen. Ja se tulee olemaan todella suuri ihme pohjoisista ja neljästä tuulesta, hän kutsuu. Ja se on, niin kuin mä uskon, että Jumalan aikataulu on se, että hän alkaa herättelemään. Hän alkaa herättelemään ja mä uskon, että mullakin hän alkoi silloin jo 2017 herättelemään tähän, minkä takia tuli se syvä niin kuin semmoinen erilainen tänne sisälle rakkaus tätä kohtaa. Aivan. Joo, tämä on kyllä hyvin tärkeä asia ja ihan raamatullisesti ensin, että niin kuin sanoin sinulle, että itse ajattelin näin, kun mulle tuli vähän aikaisemmin tämä, ei sitä alkoi sinulle aikanaan, niin vuonna 2008, niin jos ei tämä suhde olisi niin kuin rakentunut, niin kuin se on rakentunut, olisikohan siunauksia riittänyt, niin että TV7 olisi edes olemassa tänä päivänä. Mm. Et se on kyllä, se on tärkeää ja se on myöskin sellainen vedenjakaja hyvin paljon tässä maailmassa kyllä. Kyllä. Sä oot ollut nyt ilmeisesti viimeisten vuosien aikana eri seurakunnassa pappin, pastorina. Kerrotko tästä puolesta, mitä sulla on ollut nyt viimeisten vuosien aikana? No joo, siis 2002 mua pyydettiin Turun Hellun seurakunnan vanhimmistotyöskentelyyn. Mä niin kuin rukoilin ja kyselin sitä isältä, että mikä on sun tahto. Ja mä koin, että isä sanoi, että joo, että se on sun paikka, että mä menen oppimaan sinne. Että mä menen oppimaan ja mä 12 vuotta olin siellä, aina välillä kyselin isältä, että onko tämä sun tahto? Onko tämä sun tahto, että mä oon tässä? Ja sitten siinä tuli semmoinen niin kuin lyhyempi jakso siinä, tai niin kuin tiivimpi jakso, millä mä enemmän kyselin sitä, että isä, mikä on sun tahto? Ja siinä mä koin sitten 2014, että nyt isällä on jotain muuta varattuna mulle. Että nyt pitää niin kuin sen, että nisun jyvän kuolla, eli niin kuin vaan irtaantua tästä. Että aina on tärkeää se, että ollaan isän johdatuksessa, ei niin, että joskus ollaan oltu siinä, että joskus on saatu joku paikka, joskus on saatu joku virka, vaan että oltaisiin koko aika, niin kuin joka hetki aina kysellään sitä, niin kuin, että mennään eteenpäin ja kysellään sitä, että onko vielä mun aika, mitä mun pitää tehdä nyt ja mitä seuraavaksi. Ja niinpä mä koin, että hän vetää mua johonkin uuteen. Ja erinäisten vaiheiden kautta niin kuin mua pyydettiin sitten Turun ilmitysmaaseurakunnan johtajaksi ja sitten siitä taas niin tämä seurakunta itsenäistyi, siitä tuli Turun lähdeseurakunta ja siellä ollaan nyt, niin kuin, meitä on pieni ryhmä, mutta mä koen, että mä oon nyt just oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Mm. Et ei sillä, niin kuin, että on sitten niin kuin Turun tai siis jossakin niin kuin suuressa jossakin virassa, jossain tehtävässä tai on sitten niin kuin ehkä kaikkein pienimmässä, joo, mitä löytyy. Ei sillä ole merkitys, vaan sillä on merkitys, mitä isä ajattelee, mikä on hänen tahtonsa. Amen.
koska hän on niin hyvä, hän näkee meidät, hän tietää meidät, hän rakastaa meitä. Joo, juuri näin, että meidän tulisi kulkea Jumalan tahdossa. Joo. Mutta se että sä pystyt tunnistamaan riittävän selvästi sitä Pyhän Hengen äänen, niin se on sellainen asia, jota pitää myös harjoitella. Että kun sä olet hänen kanssaan tekemisissä, niin siinä te tutustutte paremmin ja paremmin toisiin. Mm. Mm. Miten juuri tämä Pyhän Hengen äänen kuuleminen, millä tavalla sä olet sen elämässäsi kokenut? No se on, että kun hän kutsuu meitä siihen läheisyyteen. Hän puhuu sanansa kautta, hän puhuu meidän henkeen, hän näyttää kuvia, erilaisia, niin kuin, erilaista johdatusta. Mulla on semmoinen tunne, että mua viedään. Mm. Ja se on isä, joka mua vie. Mua kutsutaan ja sitten mä rukoilen ja sitten mä koen, että okei, tämä on isän tahto. Aivan. Kuule, tähän on nyt hyvä mennä tähän viimeiseen osioon, eli kerro meidän katsojille, mitä Pyhä Henki juuri nyt sanottavaksesi heille antaa. Ole hyvä. Kiitos. Ne, jotka on antanut jo elämänsä Jeesukselle, niin mä haluan rohkaista sua, että oli sulla minkälaisia niin kuin tilanteita elämässä vaan, oli ne kuinka vaikeita tai haastavia, niin mä oon omassa elämässä sen nähnyt, että luota isää, etsi hänen tahtoaan, kysy hänen tahtoaan, mitä hän haluaa. Niin hän on uskollinen, hän on armollinen, hän on rakastava, hän näkee ja kuulee sun rukoukset ja varmasti vie sut ulos niistä tilanteista ja johdattaa sua. Ja mä uskon, että tällä hetkellä on tilanne, jossa isä kutsuu Suomen kansaa semmoisen parannuksen tekoon ja syvempää yhteyteen hänen kanssaan. Ja niille mä haluan sanoa, jos joku katsoo, joka ei ole vielä henkilökohtaisessa suhteessa Jeesukseen, niin mä haluan sanoa, että anna elämäsi hallintavalta Jeesukselle. Pyydä, että Jeesus tulee sun sydämeen. Pyydä syntejä anteeksi. Ala etsimään hänen tahtoa sanastaan, rukoilee. Hänen sanassa on lupaus, että hän johdattaa niitä, jotka rukoilen kulkee. Niin mä niin kuin rohkaisen oikein sua niin kuin etsimään taivaaseen hänen tahtoaan. On siunattu. Kiitos Petri Rantala tästä, että olet vieraana ja annoit hyvin, mitä mä sanoisin, syvää osiota itsestäsi, millä tavalla Jumala on sinua johdattanut ja mitä olet päässyt näkemään hänen ihmeitänsä. Mä uskon, että tässä ohjelmassa on monia sellaisia asioita, jotka on meille voisiko sanoa lääkettä koko meidän ruumiillemme myös. Hmm. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Kiitos, kiitos. Olet juuri katsonut Isännän pöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.